Iho Akatemian kauneuskeskus on Iho Akatemian yhteydessä toimiva korkeatasoinen kauneushoitola Helsingin ydinkeskustassa Mannerheimin tiellä. Hoitovalikoimaan kuuluvat kaikki nykyaikaiset ihon ja kauneudenhoidon menetelmät. Kosmetologit auttavat valitsemaan asiakkaalle parhaiten soveltuvat hoidot. Glycopil Anti-Age Peel uudistaa, kiinteyttää ja kirkastaa ihoa ilman toipumisaikaa. Mesoterapia on yksi tehokkaimmista ihon laatua parantavista menetelmistä. Hydra Facial-hoito-ohjelma yhdistää nykyaikaisen ihon puhdistuksen, hellävaraisen kuorintamenetelmän, lymfahoidon ja LED-valohoidon. Laboratoire Filorgan kehittämä Cryolift kiinteyttää, kirkastaa ihoa ja vähentää turvotusta. Kokonaisvaltaiseen palveluun kuuluvat myös ripsien pidennykset, geelirakennekynnet ja kynsimaalaukset. Hiusten lähtöön ja hiuspohjan hoitoon käytetään hiusmesoterapiaa tieteellisesti tutkituilla Dermaheal ja Renokin tuotteilla. Kaunis meikki syntyy meikkitaiteilijan ohjauksessa. Lisäksi järjestämme ihonhoito- ja meikkauskursseja. Laadukkaita kotihoitotuotteita voit tilata verkkokaupastamme www.ihonet.fi. Iho Akatemian kauneuskeskuksesta saat elinvoimaa ja kauneutta ihollesi. Tervetuloa!